Tervetuloa vaan uuden videon pariin. Tällä hetkellä mä oon täällä Keuruulla tän Supersoko TC Maxin kanssa ja tänään olisi tarkoitus testata nyt, että kuinka lujaa tää pyörä kulkee. Eli lähdetään tästä Keuruulta vaan nyt seuraavaksi poispäin. Tuossa on jossain välissä on se satasen alue, niin mä sitten pysähdyn tien sivuun siinä kohja, laitan GPS:n kännykästä päälle ja testaan, että kuinka kovaa tää pyörä sit siellä kulkee. Eli sellainen testi olisi nyt luvassa tällä kertaa. Joku kysyy, että miten tällaisen Supersoko sähkömoottoripyörän alusta toimii, niin toimii. Eli tässä on vähän tukevampi alusta kuin siellä Mopo-mallissa, niin tää menee täällä maantiellä oikein näppärästi. Eli ei tunnu tommoset ihan normaalit Suomen teille tyypilliset vekit oikeastaan missään. Nyt mä oon saapunut tosiaan tähän paikalle, missä mä testailen huippunopeutta. 20% mulla on enää akku jäljellä, niin testataan, että kulkeeko tää enää täysiä. Ja kännykäs tosiaan mulla on auki nyt GPS Speedometer-sovellus, niin pitäis testata, että miten se toimii. Eli lähdetään tosta sitten tän auton jälkeen vaan testaa, miten tää toimii. Eli nyt mä oon testannut paljon tää mopo kulkee ja GPS speedometer näyttää, että 89,14 kilometriä tunnissa. 89 kilometriä tunnissa, eli aika tarkasti se 90, mitä tekniikan maailmankin sanoo, että tää kulkee. Mä ajattelin, että vaikuttaako huippunopeuteen se, että akku alkaa tyhjeneä aika vauhdilla nyt, kun se alkaa olla loppupäässä, mutta ei se selkeästi juuri vaikuttanut, eli noin 90 tää kulkee. Mä luulen, että täydellä akulla tää olisi kulkenut ehkä hieman lujempaa, että ehkä joku 95 mä olisin voinut huivuttaa, koska mä tosiaan ajoin täällä aikaisemmin satasen mittariin, ja nyt se kulki mittariin vaikka 92-93. Akku on nyt niin lopussa, että mun täytyy varovasti ajella tästä möksälle ja laittaa tää mopo laturiin. Mut tänään tuli siis testattua, että kuinka lujaa tää Supersoko TC Max kulkee.